No niin, terve terve. Tällä kertaa olisi tarjolla tämmönen tuote. Tuommoinen. Sitten olisi vittu, että näkyy huonosti. Kuitenkin Griffinin 25. Ja kyllä tästä höyryt lähtee. 55 wattia, 4 volttia, 0,3 ohmia. Twisted Cantali Dual. Erittäin loistava tankki. Suosittelen kyllä kaikille. Ei muuta kuin ostelemaan tämmönen ihmeessä. Siis aivan vitun hyvä. Aivan erittäin loistava. Ensimmäinen pakka, mikä tuli tänään väännettyä, ja toimii kuin häkä. Paitsi sitä tässä ei oo mukana, mutta toimii ihan vitu hyvin. Se maksukin mitä 40. Tää siikeli tuli vaihossa, vanha top tanki. Heitin vähän massia päälle. Tee paskemmat kaupat. Neste tuli kaupan päälle siihen sitten. Semmoista. Ei muut kuin hyvää yötä.